Mikko Manner, pelipäivä aamujat kotikaukalossa, peli vieraskaukalossa. Tänään käytte poikkeuksellisesti päiväseltään reissun tuolla Kuopiossa. Avaako vähän, mitä on ton ratkaisun takana? No tietysti se, että sarjasijoitus on meidän osalta selvä, niin samaan aikaan säästetään varmaan vähän tämmöistä henkistä energiaa, että kaikki kumminkin ennemmin nukkuu aina kotona. Ja sitten myöskin tietysti sitä, että pudotuspeleissä paljon kumminkin matkustetaan, niin myöskin sitä. Ja Kuopion sopiva etäisyyden päässä sinne on aika kätevä näin päiväseltään käydä. Ja taisi olla tällä kaudella jo aikaisemmin silloin uuden vuoden tienoilla, kun Vaasassakin käytiin päiväseltä. Että sopi tähän ohjelmaan hyvin nyt. Muutama kokeneempi pelaaja saa tänään lepovuoroja. Luvassa on liigadebyyttejä kaksin kappaleen. Kuvailitko vähän, minkälaisia herroja pääset tänään päästämään tuonne kaukaloon irti? No ensinnäkin Kalle Loponen on meidän sopimuspelaaja ja hän on pelannut Kokkola Hermeksessä ja siellä Hermes varmisti teille runkosarjan voiton, niin on sopiva paikka hänelle antaa tulikasten liigassa. Ja sitten Samuel Kemppain on meidän ajunnuen, niin yksi niistä puolustajista, jotka ei saa kunniaa vielä avata omaa pudotuspeli kevättään. Ja sitten tietysti kun heillä eilen alkoi pudotuspelit ja jatkuu lauantaina, niin oli sopiva paikka antaa Samuelille peliaikaa meidän joukkueessa tänään. Ja se kertoo myöskin tietyllä tavalla siitä, että mistä tässä yhteisössä on loppujen lopuksi kysymys. Että enemmän kuin sen yksittäisen pelin voittamisesta tai häviämisestä, vaan siitä, että me oltaisiin sitä yhtä suurta perhettä ja jokainen koki itseensä tärkeäksi. Ja se, että Ajunnussa on niin paljon hyviä pelaajia, että kuka vaan sieltä voi yksittäisessä liigajoukkuessa tulla, tuoda energiaa, auttaa omalla osaamisellaan joukkuetta. Ja uskon, että Samuel Kemppainen tekee niin tänään meidän puolustuksessa. Ja tietysti sitten Justu Sannunen, niin myöskin meidän tulevaisuuden huippupelaajia, niin Kokkolassa tällä hetkellä kasvamassa miesten peleihin. Ja nyt mielenkiintoista nähdä, että miltä Justuksen otteet näyttää tänään, että vuosi sittenhän hän pelasi meidän kanssa, taisi Hämeenlinnassa pelata runkosarjan loppupätkällä ja nyt sitten tänään saa kunnian pelata, niin hieno juttu. Näiden herrojen lisäksi nyt kevätpuoliskolla liigadebyytin teki myös Tuukka Tieksola. Varmaan aika hieno tilanne sulle ja koko organisaatiolle, että joukkue on siinä tilanteessa, että pystyy antamaan näille nuorille tämmöisiä mahdollisuuksia. Niin, ja mielellään hän antaa, kun on riittävän hyviä pelaajia, että ei kysymys ole siitä tietenkään huippu-urheilussa, että tässä oltaisiin niin kuin pelkästään hyväntekijöitä ja niin poispäin, vaan siitä, että Kärpissä A-junnuissa tehdään, junioreissa tehdään ensinnäkin erinomaista työtä. Siellä on paljon lahjakkuutta. Tällä hetkellä A-junnut eilen avasivat oman pudotuspelikevään ja siellä oli monia onnistujia näidenkin lisäksi, jotka on debyytin tehnyt. Eli Kärppien tulevaisuus on hyvissä käsissä ja näitä nuoria pitää osata niin kuin tietyllä tavalla ajaa sisään ja myöskin antaa heille sitä mahdollisuutta, että he kokee itsensä tärkeiksi ja viihtyvät seurassa ja näkevät Kärpät hyvänä polkuna kasvaa kohti omia unelmia. Viimeistä viedään nyt runkosarjan lopussa ja kova pudotuspelirypistys alkamassa. Nyt hieno paikka vetää yhteen tämä runkosarja. Mikä sulla on fiilis joukkueen kasvusta tänä vuonna ja nyt miten pudotuspelit tulee aloittaa? No kyllähän voi olla ylpeä, että ihan käsittämättömän hieno joukkue ja tulossa on ollut jotain ihan poikkeuksellista, mitä ei kukaan olisi voinut odottaa ennen kauden alkua, että näin tasaisesti ollaan pystytty pelaamaan. Ja sitten toisaalta taas pudotuspelit tulee päättymään jossain vaiheessa voittoon tai tappioon ja sitten kun sen aika on, niin meillä on koko ajan ollut, niin kuin tänä päivänäkin on illan ottelussa, niin meillä halutaan kunnioittaa lopputulosta ja olla mielenrauha sen kanssa. Pyritään tekemään asioita niin hyvin kuin osataan tehdä niitä hyvällä mielellä ja taistellaan kovasti. Ja tosiaan tänä illalla viimeinen kerta runkosarjaa sitten jossain vaiheessa pudotuspeleissä, niin ollaan valmiina taas jatkamaan matkaa.